Alright, eli nyt mennään sinne, missä sulla on se liite. Nyt kopio, tai ota toi pelkästään, maalaat pelkästään liitteen, oikea hiirenkorva, toggle file codes. Sä saat tommosen numeropaskan. Nyt näitä näppäimiä käyttämällä, katsot, että missä sä ensinnäkin olet. Okei, mä oon nyt tuolla. Niin mä koitan mennä tonne, missä on noin numerot. Nyt mä otan sieltä jonkun verran numeroita pois. Jätä vaikka noin 4 tonne. Nyt toggle file codes uudelleen. Sulle tulee tommoista paskaa nyt tonne noin. Ja se on ihan tarkoitus. Nyt sä katsot missä sä oot. Sä oot luultavasti ton liitteen tuolla. Eli taas käytät näitä. Sä menet sinne. Ja nyt sä menet tonne missä noin page refit sun muut on. Ja alat poistaa. Aloitan niinku tosta missä on toi H. Niin sen jälkeen alat poistamaan aika varovasti, koska sieltä voi lähteä jotain niinku kokonaisuutena. Noin. Nyt sulla on pelkästään noi. Niin nyt yksi eteenpäin. Sellaista, että sä oot nyt tossa kohtaa. Ja ei. Koska sä haluat nyt ton pois. Ei perkele. Ideana on kuitenkin, että koita valita noi, siis ne saa pois siitä. Noin, niin. Joo, elikkä tossa keskellä kun olet, niin paina niinku delete tai Niin sit sä valitset kokonaan ja sit painat uudestaan pois. Niin nyt siinä ei ole numerointi.